And then who gets that? Tsekkaile vähän samalla miten noin pelaa. Mä vikkaan kanssa ne on vain syset, että ne on. Pelaamissa vaan teilleen täällä on muut ollu ihan huono. Sillähän se yleensä. Mä tuun vielä siihen toiselle puolelle. Sun kaveriks sieti se voi olla, että ne kuittaa kun... Kun tiedä, kun ensin on päässyt siihen sairaaliin pelaa. No kai. Joo. Säkkää. Sä et granun oikein ukon jalkoihin, niin sulla riittää yksi pislan ammus sen se puoli. Savulla sä vaan hidastat. Sä et voi voittaa, sä voit hidastaa, mutta harvommin voittaa.